Hyvältä kikkata valitaan. Mulla on myös sun melkein kaikilla on soija. Soijasos ainakin. Se pitää vähän pikkasen kokeilla. Missä tää on se makkara? No tää voi kokeilla tänne. Mä en tiedä mikä se on suomeksi. Tuossa lukee hei, pork. Jompikumpi on pork. Ja tässäkin on salatti. Syödäänkö me täällä? Vai? Voidaan me syödä. Täällä on ihan hyvin paljon. Joo, se oli siinä vieressä. Okay. Mutta siinä ei ole maa. Siinähän se, mikä mä ostettiin silloin kaupassa, siinähän oli maa-osa enää. Yleensä on. Ehkä mä uskolla vähän. Mutta kokeilla. Joo. Ottaa yhden maan. Tässä on lihan näköistä. Joo, mun mielestä se on naudan liha. Sonia 很喜欢吃的芝麻球。芝麻球，这为什么她喜欢吃这个？你们看一看中国人和芬兰人饮食的区别。我选的虾饺，这个烧麦我不知道里面放的是，不知道里面放的是什么东西。然后就是这应该是鸡，就是味道挺重的、挺干的这种鸡。然后这边是豆腐。然后我们看芬兰人这边。第二轮我就是真是知道哪些好吃哪些不好吃了。干的鸡味道很好，排骨我第一轮没有打过，然后豆腐还是味道很好的，我加了一点点一点点面条。那里的烧麦呀、饺子呀、包子呀，没有包子，这里的烧麦和饺子味道还是可以的。Is it allowed? Yeah, just to make sure that the food is fine, but not other customer. Okay, yeah. I understand. Yeah.